Purasin kieleeni äsken. Ai että tuntui imakalle. Ai saakeli. Oikee. Ei nyt voi sanoa, että rusahti, mutta... Ai saakeli. No, koitetaan nyt saada tämä... Tämä video tehtyä. Joo, siinä on... Ai saakeli. Keskiviikon pienoinen huiko palaa. Mutta tämä nyt ei sinällään ole tämä juttu, vaan se juttu on tämä. Heinzin hot sauce green jalapeno. Eilen ostettu pullo, niin kuin näkyy, ei ole kovin paljon jäljellä. On nimittäin älyttömän hyvä soossi. Saakeli, että muuten otti imakasti kieleen. Vuorokauden aikana on melkein mennyt tämä koko purnukka, niin kuvastaa hieman, onko hyvä soossi vai huono soossi. Mitä tahansa olen syönyt, niin melkeinpä olen tätä laittanut. Joo, tää on tota... Heinz vihreä... Jaha! Moga! Heinz vihreä jalapeno chili kastike. Eikö se ole jalapeno? No, Heinz vihreä jalapeno chili kastike on kirpeä mauste kastike, joka saa makuunsa vihreistä jalapenoista. Kastike tarjoaa täydellisen yhdistelmän herkullisia makuja ja chilin lämpöä. Ei tässä sitä lämpöä kyllä ole yhtään, mutta makua on siitäkin edestä. Aivan törkeän hyvää. Ja tuttuun tyyliin siitä sitten tuopillinen vettä. Ja mikrossa lämmittelin nämä niin kuin näkyy. Siis en näitä, mutta nämä. Uunissa jos olisi lämmittänyt, niin varmaan olisi hieman toisen näköisiä olleet. Mut ihan oikeesti, ihanpa oikeesti. Käykepäs kulkee ostamassa ja... Ei kun... Maistelemaan. Ja sittenpä jatketaan. Täytyy tuossa vastata yhteen business-puheluun. No joo. Mutta... Ihanpa oikeesti. Suosittelen. Mitenkäs se jekittää nakkien kanssa. Täytyy varoa, etten puraise uudelleen kieleen. Onpas erittäin hyvä soossi. Tästähän on myöskin se habanero-versio, joka on myös kyllä sekin ihan tota hyvä, mutta tässä ei ole
tulisuutta niinkään. Makua on siitäkin edestä. Pikkusen meidän olla hankala puhua, kun tuohon kieleen koskee. Suhina vaan pääsee suusta. Mutta tämmönen pätkä tähän keskiviikkopäivään. Itse asiassa iltapäivään. Täytyy olla tarkkana. Jep. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa pikkulauantain jatkoa kaikille. Morjenttes.